Lentoteknillinen aliupseerikurssi tarjoaa mielekkään, monipuolisen ja haastavan varusmiespalveluksen tekniikasta ja lentokoneista kiinnostuneille. Varusmiespalvelun aikana opit huoltamaan esimerkiksi Hornet-hävittäjiä tai helikoptereita. Pääset toimimaan uusimman lentotekniikan parissa, mistä on varmasti hyötyä myös intin jälkeen. Lentoteknilliselle aliupseerikurssille ilmasotakouluun voi hakea 2 kertaa vuodessa. Lentoteknisen koulutuksen saaneet varusmiehet toimivat apumekaanikkoina ilmavoimien lennostoissa tai helikoptereiden parissa maavoimissa. Palvelusaika on kokonaisuudessaan 347 vuorokautta. Intin jälkeen sinulla on mahdollisuus hakea suoraan avoinna olevia lentoteknisiä aliupseerivirkoja ilmavoimista ja maavoimista tai pyrkiä opiskelemaan upseeriksi maanpuolustuskorkeakoulun lentotekniikan linjalle.